Marx ja Engels olivat niitä, jotka aikanaan ajattelivat, että uskonto on evoluution tulosta, niin kuin darwinismissa ajateltiin maailman syntyneen, niin maailma sitten ihmisten uskontokin oli tullut sitten tämmöisen evoluution tuloksena. Ja siihen liittyy tietysti perhe instituutiona. Perhe nähtiin, ydinperhe ja porvarillinen perhenäkemys ja avioliitto, niin sehän oli laillistettua prostituutiota, jossa sortaja oli mies ja uhrina ja alistetussa asemassa oli sitten vaimo ja lapset. Patriarkaalisuus, joka oli siis tämmöistä vanhaa isäkulttuuria, patre, kaiketi sanakin tulee jo sieltä, niin jossa isä hallitsee, niin sehän nähtiin sitten tällaisena samankaltaisena rakenteena ja palvelee porvareiden, kapitalistien tavoitteita. Ydinperhe piti särkeä. Ja naiselle ja naisen oikeudet, niin niitä piti sitten parantaa. Nainen piti päästä vankeudesta, sieltä kotoa, työelämään. Ja nämä asiat itse asiassa ovat meidänkin ajassamme hyvin niin kuin sellaisia vallassa olevia näkemyksiä ja piilossa olevia juttuja. Jos ajatellaan yhteiskunnassa olevaa lastenhoitoa, perhehoitoa ja mitenkä vanhemmat järjestävät lastenhoidon. No, tämähän on poikinut sen, että ura kodin ulkopuolella on paljon arvokkaampi. Miehen osa oli se kadehdittava ja parempi osa, johon piti myöskin naisen päästä. Mutta siinähän unohtuu se asia, että viime kädessä niin kaikista parasta, mitä voi olla, niin on se, että yhteiskuntaan syntyy lapsia ja tämä yhteiskunnan huoltosuhde säilyy hyvänä. Ja sitten siinä myöskin tämä ajatus siitä, että nainen ja mies, niin niillä on niin kuin omat osat ja omat oikeudet avioliitossa, niin ne ovat niin kuin toisiansa vasten ja vastakkain. Todellisuudessahan se on niin, että ihannetilassa, kristillinen katsantokin, niin mies ja vaimo, kun ne muut menevät avioliittoon, niin heistä tulee yksi. Ja heillä on yksi tavoite ja yksi tehtävä molemmilla. Ja lapset, jos niitä lapsia siihen avioliittoon syntyy, niin ne tuovat vanhuuteen turvaa ja antavat arvoa vanhuuteen. Meillähän on tämä asia ei ole muuttunut meidän aikana miksikään. Ja mehän näemme sen. Kun ei ole lapsia, ei ole vanhuudessa turvaa. Ei ole. Mietitään sitten, että toisko maahanmuutto tähän asiaan ratkaisun. No ei ole tuonut. Siinnekin liittyy ongelmia. Ja tarvitaan niitä käsiä, jotka meitä hoitavat, kun emme enää yksin pärjää. Tarvitaan käsiä, jotka hoitavat ja lääkitsevät meitä ja niin edespäin. Aika iso ongelma tuli tästä Marxin ja Engelsin rakennelmasta, jossa ei nähdä
isoa kuvaa. Ja nyt minun kysymys on se, että nähdäänkö me oikeasti ja aidosti iso kuva, mitä pitäisi tehdä, jotta yhteiskuntamme säilyisi elinvoimaisena ja hyvänä ja turvallisena yhteiskuntana. Näkeekö siis meidän poliitikot oikeasti tämä? Mä väitän, että kyllä ne näkevät, mutta he eivät halua nähdä. He eivät halua tehdä oikeita poliittisia päätöksiä niin, että tämä ongelma ratkeaisi. Se pitäisi välittömästi minun mielestä lähteä ratkaisemaan siten, että lapsista pitää oikeasti palkita. Jos joku ottaa lapsia vastaan, niin se pitää olla parempi. Se pitää olla parempi sille äidille, joka jää kotiin, tai sille isälle. Sen voi valita. Ei se ole mulle sukupuolikysymys. Mutta se kysymys on siitä, että lapsista pitää palkita yhteiskunnassa, eikä tehdä siitä sellaista arvoasetelmaa. Se on minulle ja sinulle tärkeää, että vaikka naapuriin syntyisi 100 lasta, näin liioitellaan, eihän semmoista voi olla, mutta se on, että naapurissa on 100 lasta, niin se on hyvä asia. Se ei ole sinulta pois. Päinvastoin, sinä ja minä, me ollaan joskus vanhoja ja me saatetaan tarvita niitä naapurilapsia. Herätkää, niin kuin joskus aikana oli, että Herää pahvi oli semmoinen peli. Niin kyllä tässä pitää koputella niin kuin siihen ruutuun, että herätkää. Ja unohtakaa se, että tämä maailma luhistuu. Kenelle tätä maailmaa sitten enää tarvitaan, jos ihmiset ajattelee niin, että tänne ei kannata syntyä. Eletään hetkessä, tartutaan hetkeen ja eletään hetkessä. Luotetaan siihen, että uhkakuvat, joita meillä yhteiskunnassa on, ne kyllä ovat ratkaistavissa. Luotetaan siihen, että kun lapsia syntyy, niin heille kyllä elantoa riittää. Olipa sitten se ajatus ja näkemys sitten ateistinen tai teistinen. Että minä ajattelen sitten tietysti niin, että luomakunnan Herra, joka tämän luomakunnan on luonut, niin hän kyllä luoduistaan pitää huolen. Piste. No, tämä ei tarkoita vastuuttomuutta. Piste. Vaan tämä tarkoittaa vastuullisuutta. Tämä on mitä suurimmassa määrin vastuullisuutta. Yhteisvastuullisuutta. Tällaisia ajatuksia tällä kertaa. Katsotaan, meneekö tämä pöytälaatikkoon vai julkaisenko minä tämän. Tässä ei ollut niinku sinänsä mitään hirveän hienoa runkoa mietitty. Kun kävelylle lähdin, niin ajattelin, että otanpa kimpalin ja puhelimen matkaan ja teen tämmöisen pläjäyksen. Katsotaan mitä ensi kerralla tulee. Kuulemiin siihen asti ja arvostetaan toisiamme erilaisista näkökulmista huolimatta, mutta pidetään debattia esillä. Kuulemiin ja näkemiin.